Niin, aloitamme lehdistötilaisuuden ja lähdetään tällä kertaa ensin ykköspalkinnon saaneiden kanssa käymään tätä ottelua läpi. Eli Jymy Jusselta tänään palkittiin ykkösenä Jukka-Pekka Vainionpää ja Jukka-Pekalla 3 lyötyä juoksua. Ja tämän ottelun jälkeen sitten lyötilasto jaettu kärki siellä iso Jin kanssa. Kerropa Jukka-Pekka miettiä ottelusta. No siinä alkoi silleen, Joma teki, tai Jonne löi hienon lyönnin siitä ja heti 3-0 johtoon ja siitä ei sitten toivottu ikinä. Mun mielestä ulkona pelattiin hyvin eka jakso, ettei jännetty räpylästä. Toinen jakso meni sitten päin persettä. No joo, voihan se näkin kuvailla. Ja Joensuun Maila, ykköspalkittu. Jouni Itävalo, se taisi olla 3. kerta putkeen, kun tämä kypärä on tiivisti hallussa. Mitkä miettii, että sinulla on varmasti vähän iloisemmat fiilikset? No joo, kyllä iloisemmat on mitä viime kerralla tässä pöydässä. Että kaiken kaikkiaan niin meiltä erinomainen esitys oli kyllä tänään, että saatiin molempiin jaksoihin loistavat alut, että muutamat hyvät läpilyönnit siitä ja sen jälkeen peli rentoutui. Ja oli kyllä meidän hallussa ihan alusta loppuun asti koko homma. Että koko joukkueelta mun mielestä ei ja oikein hyvä esitys. Kiitos. Ja sitten jatketaan Jymy Jussien pelijohdon kanssa. Lukemat oli sitten tällaiset, niin käydään kuitenkin läpi, miten tässä näin kävi ja mitkä miettii. Joo, molempien jaksojen alkuun Jomalta hienot lyönnit, että en tiedä yrittikö Kemppainen sitä. Ilmeisesti yritti pitkää pomppuerää ja pääsi kyllä yllättäen totaisesti, että meni reilusti ylitti siitä 3-0, eikä me päästy sen jälkeen, tai ulkopele pysyttiin sen jälkeen kuitenkin tiivistää se loppujaksoa kohden, mutta sisäpeliin, niin kun jäätiin jälkeen, niin se meni vaikeaksi ja perussuorittamisen taso tippui sitten. Ja toisen jakson alkuun tietysti yritettiin satsata ja yksi juoksu, mutta sitten tuli taas hyvä lyönti, ainakin mun perspektiivistä katsottu, jos jokaisen lyönti oli hyvä. Ja sitten sen jälkeen meillä peli lopahti, mitä ei saisi ikinä tapahtua. Kyllä sitten tuli 2 sellaista läpilyöntiä, että ei voi uskoa, että noin voi käydä, mutta kyllä me hävittiin tänään selkeästi ihan perusasioissa. Joma oli paljon parempi, ansaitti voiton. Taula Ylihirvelä vaihtui numerolta 1-6 ja Viita vastaavasti toisinpäin. Mikä siinä oli takana? Herättelitkö joukkuetta vai oliko jotain muuta syytä? No eiköhän joukkue herännyt ihan siitä, että jaksolle tappio tuli ja näin poispäin. Pieniä muutoksia, ei siinä sen kummempaa. Mietitään vielä sitä toista jaksoa, kun tilanne välillä 11-1, välillä 12-2. Millaista se johtaa pelijohtotilanteessa? Mahdollisuudet alkaa olla kuitenkin aika minimaaliset, niin mitä siinä voi pelijohto vielä tehdä? Tietysti mennään nyt klassisia kliseitä, että ei katsota tulostaululle, mennään tilanne kerrallaan. Kyllähän nyt jos 11-1 on taululla, niin ei tässä sarjassa. En usko, että mikään joukkue, eikä varsinkaan nämä kärkijoukkueet varmasti laskee nämä sitten peliin mukaan. Että pyrittiin tietysti hakemaan hyviä suorituksia ja sitä kautta pelaamaan. Että mua harmittaa eniten siinä toisella jaksolla se, että ne 2 läpilyöntiä, mitkä meni kohdalta, niin tuollaisia palloja saa päästä läpi. Semmoinen ryydikkyys pitää pystyä pitämään, mutta eipä siinä nyt tietysti tilanne kerralla vaan eteenpäin. Että luovuttaa ei missään tapauksessa saa kaikki aina mahdollista, mutta vaikeeta on lähteä 10 juoksun takaa. Kiitos. Ja jatketaan Janne Vuorisen kanssa. Siinä otteluennakossa esitit vaativattoman toivomuksen voitosta, mutta pistitte sitten melko se hurrum hei päälle. Kertappa sinä ottelun kulkua. No joo. Jollain tässä lähellä olevalla on 15-vuotis, ei itselläni, hääpäivä, niin tuli toivomus voittaa. No se voitettiin nyt. Ja eipä mulla oikeastaan lisättävä näihin kommentteihin, että hyvä peli, hyvä lataus ja tänään oltiin parempi. Tuossa tauolla kuuntelin vierestä, kun palkintoraati miettii, että aika vaikea valita sieltä parasta, kun joukkue pelasi niin loistavasti, mutta siinä vaiheessa vielä sitten jokeriosasto ei ollut niin voimakkaasti mukana kuin toisella jaksolla.
voidaan varmaan sanoa, että voi olla kokonaisuutena joukkueeseen hyvin tyytyväinen tuohon esitykseen. No toki kyllä, että kellosta ja kaikkinensa meni oikein kivasti, että ei voi valittaa. Ja minusta tuo vieressä oleva Jouni on loistavasti pelannut kärkänä ja semmoista röykkeyttä, mitä kärkimiehiltä pitää olla. Että ei mene liikaa pelkkään pysteriä semmoisen, että se lähtee heti semmoisen niin aktiivisella pelaamisella. Ja se on ollut niin kuin loistava juttu tähän nyt, mitä hän on ollut mukana. Katsotaan, ihan jees, ei tässä jakso tässä analysoissa enää. Ja kun näin hyvin toimii, niin varmaan voi olettaa, että tuo järjestys suurin piirtein noin ja seuraavissa peleissä. No joo, kyllähän tietysti tästä on niin kuin vaikea vaihtaa, eikä mitään syytäkään. Että kyllä todennäköisesti näillä mennään sitten. Sunnuntaina taas iso peli, kun mennään Kossuun, että siellä jaetaan taas arvokkaita pistettä. Hyvä, kiitoksia ja onko toimittajilla lisää? Ei näitä olevaa. Kiitos kaikille.